Oi helvetti. Umpihangessa. Rinteen nouseminen ylös. Joo ei. Täällä ollaan. Tervetuloa tällä kertaa mukaan tänne Pallas Yllästunturin kansallispuistoon. Täällä ollaan Ahkion kanssa ja suksien. Ja tää on vähän tämmönen samalla periaatteessa lepoloma. Että tulin tänne myös ihan siinä tarkoituksessa, että tulin vähän parantaa unenlaatua. Kohta alkaa taas hämärtämään ja nyt on edennyt semmonen vähän reilu 8 kilometriä. Tavoitteena olisi vielä semmonen reilu pari kilometriä edetä. Pikkuhiljaa alkaa näin 4 tunnin yöunien jälkeen toivoa, että voisi olla perillä jo. Tuli palovi. Reisi just. Mä tuli yhtäkkiä aikamoinen tämmönen myräkkä, että välillä on tosi kovia tuulenpuskia. Pitää tsekata. Lumiliepeet. Että ne on. Tuntuu yltyvän tuo tuuli sillä, että välillä tosi kovia niinkö puuskia tulee, että en tiedä mitä on tästä menona. Telttakin vielä paikallaan, mutta kyllä se aika lailla välillä meinaa tuuli sitä pikkusen riepotella. Kinikarvat kuivumaan ovat hieman jäässä. Brändiä ihan vähäisen täällä lämmikkeeksi. Hyvää yötä. Toivotaan, että teltta ei lähde lentoon. Moro. Huomenta, huomenta. Yömyräk riepotteli pikkusen telttaa ja vähän sai jännätä kovia tuulenpuuskia, mutta kuitenkin pystyssä pysyy. Ja sitten seuraavaksi kurkotaan, että minkälainen ilma siellä ulkona on. Vielä on hämärää varmaan vähän sen, mutta eiköhän se kohta siitä ala valostaa. Nyt laitetaan housujen korjaus toimenpiteeseen ja laitetaan täältä korilla teippiä. Sitten kun on housut saatu teippailtua, eli tärkein asia, niin sitten voi teippailla vähän itseään. Kumien näköinen tuo takana siintävä tunturi tuolla. Täällä on pakkasta nyt varmaan semmonen joku parikymmentä astetta. Oli ihan pakko tarkistaa nuo pakkasasteet ja onhan täällä ylikin 20. Kohta sitten matka jatkuu, laitetaan sukset jalkaan ja Ahkio perään ja katsotaan minne tie vie.
Miten sä koetan puntata? Itkieni ylöspäin. Ei oikein mennä päästä. Jumissaa. Sä on nyt edennyt semmoista 1 kilometri per 1 tunti. Ehkä vähän yli. Eli tosi hiasta on eteneminen. Niin nyt pitää tosiaan miettiä tässä sitten, että koska sitten sinne seuraavaan kohteeseen kuitenkin olisi se vajaa 10 kilometriä. Niin ei mitenkään ole mahdollista. Nyt tässä tulee neppi mieti kaikki, niin tästä alkamaan joskus niin yöllä perillä. Että jos mä tästä lähden vääntämään nyt, että se olisi nyt palaverin paikka niin itseni kanssa tässä. Umpihangessa. Rinteen nouseminen ylös. Joo, ei. Helvetti. Täytyy lähteä takaspäin. Koska eteneminen on tosiaan niin hiasta ja suhteessa tähän etenemisvauhtiin, niin on se riski, että loppuu. No ensinnäkin valo nyt loppuu, se on ihan varmaan, mutta valo, aika, energia, lämpö. Ja on kuitenkin luvannut aika kovia pakkasia yöksin, niin joskus täytyy vaan nöyrtyä. Niin. No, semmoista joo. Oli pakko lähteä käymään tuolta leiristä nyt tämmöisellä kuutamohiiholla, koska on vaan yksinkertaisesti siis niin kylmä, että ei voi olla paikallaan, vaikka kello ei ole vielä paljon. Olisiko se on jotakin ehkä vähän yli 5 nyt. Tämä olisi näitä reissuja, kun ihan kaikki on ihan pankkojääs. Nukkumaan meno aika karvalakki päässä. Pikkusen mietinkin, että vähän meinaa viiliä olla, mutta ei se ole ihmekään, kun no mittari näytti nyt jotakin 2-5 hujaakolla, että voi olla, että olisiko käynyt sitten yön huippulukemissa lähempänä 30. Hassi ja Hassaisa on jäätynyt ihan pankkojääksi. Onneksi jätin ne kuitenkin tähän suoraan, että eivät ole ihan mutkalle vääntynyt. Matkaa taas päästy ja pirtti ja pakkanen jatkuu. Ei auta hirveän kauaksi aikaa pysähtyä, varsinkaan alkuvaiheessa, että lämpiää kunnolla. Arvakkaa vaan mitä? Muutamien kilometrien tarpumisen jälkeen vastaan tuli latu. Onko vähän niin kuin helppoa? Eteneminen on aika paljon nopeampaa. No mutta puolensa ja puolensa. Tiettynä tavalla se taas ajattelee, että olisin halunnut puntata. Että olin vähän pettynyt itseäni nyt kun hyppään ladulle, mutta joskus on vaan ihan hyvä päästä irti. Meni niin purevaksi kiljua, että oli pakko laittaa tuota kampetta enemmän.
mahtavaa, kun olit taas mukana ja pääsit todistamaan tämän pakkasenmakuisen reissun. Täällä pakkanen vielä jatkuu, mutta kiitos sulle jo tässä vaiheessa, että jaksoit katsoa. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa alkavaa kevättä ja hyviä retkiä sulle. Moi! Meni taas pimiä hommiksi. Täytyy myöntää, mutta nyt on kyllä aika puhki.